tällä kertaa Jussi Makkonen. Ja Juntila ei pääse kääntämään kohti S-maalia. Marko Insam tulee ja toiseen päätyy ja sitten loistava paikka Sille, mutta ei saa tällä kertaa sisään. Se tulee puoli huolimattomasti Mikko Salmiolle tuo paikka. Mutta hyvin torjuu Veini Vehviläinen. Siinä oli ensimmäinen todennen ykkösluokan maalinteko paikka. Lacanier, mutta hyvin karvaa tällä kertaa. Sami Anttila kiekon pääseekö punnertamaan maalille? Ei pääse, mutta Jasse Ikonen pääsee. Kyllä tulee nyt muutamaa maukasta paikkaa Kärpillekin tuohon ykkössektoriin ja viimeisimpänä Jasse Ikonen. Mutta jälleen ottaa Andy Bernard uskomattoman komean torjunnan vielä Miika Koivistolle. Koivisto päätyyn. Sinne ensimmäisenä Ville Leskinen ja vielä tulee paikkaa Ruohomaalle ja Ruohomaakin ampuu plekseihin. Kyllä on ollut nyt Kärppien ykköskentällisellä ja yleensäkin Kärpillä hyviä maalintekopaikkoja tuosta aivan ykkössektorista. 5 sekuntia jää jäljelle ja viimeisimpänä Mikael Ruohomaa. Sekä taitaa olla Ben Bladillakin yksi tällainen tuomio. Matti Lamperi sai puolestaan, kun tulee Sille ensimmäinen paikka ja se tulee puolivahingossa ja se on Mikael Saha, joka nousi tänään kokoonpanoon. Se tulee ihmeellisten kimmokkeiden kautta, kun täällä selitellään edellistä tilannetta vielä. Ja Mikael Sahalyön takakulmalta tyhjään rysään. Se kavaa hetkeä, vedetään S-vaihtoa omalla alueella. Se päättyy siihen, että on pelastava enkeli Andy Bernard. Ja edelleen nolla pysyy italialaismaalivahdin seläs takana. Kuin noiduttu on ollut Bernardin maali koko illan. 2 sekuntia Mikko Salmiolla rangaistusta jäljellä. Makkonen isossa aloituksessa häviää sen. Leskinen lähtee ampumaan ja nyt se menee sisään. Nyt se menee sitten sisään, kun viimeiset sekunnit ovat jäljellä. Nyt se menee sisään. Ville Leskinen painaa. 57 minuuttia 23 sekuntia on pelattu. Andy Bernardin nollaputki, se maaginen taika. On liikaa. Viimeinen isku Kärpiltä, 10 sekuntia, Junttilaa, Bertrand. Eikä pääse Bertrand maalille. Tämä ottelu menee jatkoajalle. Samalla kun siellä vedettää Jesperi Kotkaniemi mailansa, törähtää Raksilan summeriin. Ja se törähtää sillä viisi, että 60 minuuttia on täynnä. Ja 1-1 lukemista mennään jatkoajalle. Simakkonen, Matuskin. Ja pääsee hyvälle laukaisupaikalle loppujen lopuksi, kun sitä tilaa todellakin on. Mutta Miika Koivisto lyö mailaa väliin. Kotkaniemisten vauhtiin. Kärki on toisella puolella. Huitoo ilmasta. Vehviläinen ottaa ensimmäisen torjunnan jatkoajalle. Sailio kahdella yhtä vastaan. Sailio hakaanpää. Mitä tekee Sailio? Vähän steppailee. Ampuu etukulmaan. Bernard torjuu. Hieman loppui nyt Silli Sailiolla tällä kertaa kikat kesken. Ruotsalaispuolustaja, 9 maalia, Matuskin ja on komea ja saman tien ylävitosta kohti porilaisfanikatsomoa. Matuskin siirtää paineet Kärppien joukkueelle ja Sakumeen alaselle. Ja Porin ässät on tämän miehen Andy Bernardin torjunnan päässä ottelun voitosta. Mutta Saku Mäenalanen, löysä vauhti tällä kertaa. Mäenalanen, mitä tekee? Ja Andy Bernard ottaa räpylällä elettämä varmasti. Ja sen jälkeen kämmenet kohti kattoa. Ja on siellä kuule mukavaa vedellä tänä iltana Sampo Valssia porilaisfaniryhmässä. Ja joukkue palaa voittokantaan eilisen Kuopion kyykkäyksen jälkeen. Ja Porin ässät on se joukkue, joka katkaisee tämän Kärppien kotivoittojen putken. Ja se katkaisee tämän miehen Andy Bernardin unelmaillan jälkeen.